Nikolla leikitä. Niko tuli nyt! Niko, ei me ottaa aina juttuja. Tuppa sä hei! Ei, Niko ei! Niko! Niko! Mitä sä heitit? Tänne näin nyt istumaan, Niko. Tuohon nyt istumaan. Tänne näin. Tänne näin istumaan. Sä tuut tähän oman nurkkaan istumaan nyt. Tänne näin istumaan. Niko istuu tähän. Se on alelääke. Tänne istumaan nyt heti. Heti. Ei, Niko. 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 Nikolas. So. Noin ei alelle tehdä. Ei. Hei Niko. Hei Niko. Niko on tuhma. Ei se tarkoittanut sitä. Ei sua niin paljon sotkia. Niin, äiti komentaa sitä vähän. Niin. Noin ei Niko tee alelle. Ei auta. Ei. Onko mummu tehnyt sulle näin hieno kuin tää navetta? No mikä se on, missä ne eläimet asuu? Mikä se on? Joit sä kaikki sen sun lääkkeen? Tiedätkö mitä tässä lukee? Zoo. Se tarkoittaa eläintarha. Eläintarha. Kuulsi se? Niko. Tuleeko sullekin kakka? Haluatko sä mennä potalle? Tuleeko sulla kakka? No, okei. Hyvä, Ale. Lakase sä lattia vähän sit jo. Lakase siitä. Miten Niko siitä?